No niin, vähän jatkoa sille edelliselle menneitä muistelle videolle. Pysytään samassa 2016 vuodessa. Ja Kristiine Hamissa ollaan tässä. Ja tässähän on risuauton muutos on menossa puuautoksi. Se on semmonen, onkohan parin tunnin homma. Homma oli vaihtaa tuo kontti ja sitten talopat nostaa päälle. Se oli tuo kontti, oli vaan ihan semmoisilla niinku pankon lappuilla kiinni. Kuuella vaan kahdeksalla, kun se oli lapulla kiinni. Eihän se pultit ampua pois. Lappu vaan pois ja nostaa pyöräkoneella loota sivuun ja pankot päälle. Siinä on Sermin mallaus menossa tuossa kuvassa. Hyvin pitkälle yksistään sen laiton. Kassallinen ja se liinalla nostaa Sermi pystyyn vai ampua pultit kiinni. Ne oli Hartoksista tehty tuo Sermi, se oli PS Logistiikan omaa tuotantoa tuo Sermi. Siinä on risukoura on jo vaihdettu puukouraa. Siinä oli Locklifti 5.3 risukoura oli ja puukoura on sitten tuo Rippeni 040. No tässäpä on siirryttykin jo sitten 300 kilometriä itäänpäin tuolta Kristiinehamista, eli Hallstaviikissa ollaan. Ja tämä oli ensimmäinen aamu muistaakseni puuvehkeellä tuon Volovon kanssa. Ja ensimmäisenä päivänä, se oli vielä lauantaa päivä, minä muistan, että tuli kiire lähteä sinne ajamaan. Piti laivan 6 tukkia ajaa. Aijaa, siitä tulee. Mulla on muuten sitten video, lastausvideoakin tuolla. Nämä vaikka loppuu sitten yhden lastausvideon. Ja nämä on tosiaan, osa on pystykuvana sitten, kun nämä on kameralla kuvattu, puhelimen kameralla kuvattuja, niin osa on vaakatasossa otettuja ja osa on pystyasennossa kuvattuja. Eli hermostuko siitä ja se on kaitafilmiä ja se on se lastausfilmi, tai kuorman purkuvideo on sitten niin puhelimella kuvattu pystyasennossa ja siksi kappea kuva ja äänimaailma on mitä on, että kuuluu kaikki nitiinet ja natiinet siinä. Joo, eli sen tuo laivan lastaus oli siinä Hallstavikin paperitehtaan satamassa, siinä on oma satama siinä tehtaan pihassa, niin siinä tämmöllä isolla Sennepogenin materiaalikoneella nostelivat suoraan laivaan. Siinä jonkun verran olivat jo viikolla ajaneet paikalliset autoilijat tuohon kaijalle sitä puuta valmiiksi ja se oli muistaakseni oli, että siinä 3000 meni sitä 6 tukkia tuohon laivaan ja se vain siirsi nuo puut niin 300 kilometrin päähän tuonne Norrköpingissä tuonne, mikähän se oli se Braavikenin sahalle. Sinne siirsi se laivan ne puut ja niitä jonkun verran jätti autollakin sinne, mutta se oli ilmeisesti halavempi siirtää laivalla niitä puita sen 300 kilometriä. Melko monesti laitettiin laivaan ja sitten junnaahan sitä ajettiin. Se joka viikko oli se 1500–2000 mottia, niin sitten tuonne junaterminaaliin purettiin siihen tehtaan viereen. Siitä se on se videokin sitten lopussa. Siinä kaveri oli käymässä kylässä Hallstaviikissa, niin siinä oli mulla kämppä aika lailla pelipaikalla. Sitä kaikki puuliikenne meni parvekkeen alta, niin se oli ottamassa vähän videokuvaa siitä Volovolla raakaseen ohi. No siinä on just sitä tukiajolanssista, niin pehmeät lajat oli, niin leskentekijää viritteli, eli videomakeria siinä tukijalan alle. Ja siinä on sitten siitä kylätien varresta, mistä ajettiin niitä 6 tukkia. Oli sen verran sopivan levyä tie, että kun ihan laittaa ajon, niin siitä henkilöautolla sopii juuri ohi ajamaan. No, tässä ollaan muistaakseni jo lähellä Arlandan lentokenttää, jossa 6 kuitua on ottanut kyytiin siinä. Hallstaviikin tehas ei käyttänyt mitään muuta kuin 6 massaa vai.
sitähän siinä ajettiin ja sehän ei kesällä painanut mitään. Mittas oli niin haprasta puuta, niin melkein kun pinon vieressä heltellä seisoi, niin kuuluu rapina kuin puu kuivu. Niitä kesti lyhyä ihan sama mistä lastasit, niin aina tuota tolopat täyttiin. Juuri sen saisin kantavuuskuorman 42-43 tonnia. Siinä on muutama, mikähän Landbergs Åkeri kahas oli nimeltä, niin niillä oli joka autossa tuommoiset jotenkin karhukoplaan liittyvät motiivimaalaukset. Siinä on, ne oli kato Holmenin ajureita nämä, niin siinä on taustalla näkyy niin Holmenin paperitehas ja karhukopla varastaa paperirullia sieltä tehtaasta. Niin niillä oli monta erilaista teemaa noin karhukoplien osalta. En ole varmaan jossain mulla näitä kuvia, saattaa olla lisääkin noista. Mutta hauskoja kuvia oli niissä. Tämä yhdistelmä oli taas tuossa, mitä noita liikenteen numeroita katsoin, olisikohan Rimbossa tämä, niin Huttingen perseveivarin perässä oli peräkärry ja peräkärryn päällä oli pikku kaivuri. Tuolla se poikalla setti menee, minä varmaan 3 kilometriä joudun sen perässä ajamaan, niin. Se vaan sillä aikaisemmin tuolla sillä oli valotaloppien teillä, niin se vaan aina koukkasi keskitieltä vähän, ettei tuon puomi ota tuon taloppaan kiinni. Siinä on koivuja on lähdössä Ensolle tuonne Skutsäärin Jevleen. Tämä oli, jos en väärin muista, niin olisikohan ollut jossain siinä Halstaviikin kuppeissa se oli joku, muistaakseni sähkölinjaa, kunhan ne teki uutta, niin ne siitä hakkasi niitä puita. Tämä on tämä maisema vähän sen näköistä, että se siltä savotulta saattaisi olla tuon. No siinä on sattunut vähän tuoreempaa tavaraa, kun on pikkusen talopan päätä ja näköiselle. Tämä taisi olla Almungessa golfkentän kuppeella tämä paikka. Halstaviikin golfilla. Kaffella siinä justiinsa, kun käännetään Halstaviikin kylälle, niin huoltoasema siinä. Siinä oli hyvät, siinä oli ihan pannukahvia, suklaamuffinssia kyytipojaksi ja vähän jädeä. Tämä on siitä samasta pihasta, missä mulla parkissa oli oma auto. Niin se oli semmoinen yllinen rekkaparkki. Niin vissiin tuosta paperitehtaalta, olisikohan nuo paperikoneen rullia käynyt hakemassa. Sen verran pitkä ja paksu mötikkä siinä oli kyyvissä. Ilmeisesti painavakin, kun jonkun verran rattaita sattunut lavetin alle. Ja koivun karttuja on taas jostain löytynyt kyyttiin. Ensolle menossa nämäkin. Ja taas istutaan kahvilla. Tämä taitaa olla Skärplingissä ja Halstaviikin ja Jevelen välillä on pikkukylän. Grislehamin satamassa on laivaa kahtomassa. Siitä lähti tuon Ahvenanmaan ylälaittaa, eli Eekkeröön meni tuo laiva. Se ei ollut paha hintainen, se ei montaa euroa maksanut se pelkkä kansilippu. Eli se oli 5 tunnin risteily ja se oli ihan kesällä, niin saa ihan varata hyvissä ajon liput, että sinne saa lipun. Kun se kävi aluevesien ulkopuolella, Suomen puolella, niin nämä paikalliset kävi siellä syömässä hyvää ruokaa ja sieltä saa ostaa ihan tax-free ostokset, eli nehän kantoi kaljaa ja tupakkia sieltä, minkä kerkesivät. Välipoika oli käymässä kesälomaa reissulla, niin joutessaan pystyn nakkelemaan sen kettinkin. Reenaahan, miten se kettinkin nakauttaa yli. Siinä on Saarisavuotalle menossa Lyysterön saarelle. Se on Roslaaks-Kullaanista lähtee se laatta. Ja se on semmoinen, olisiko 10 minuuttia, mitä hän menee aikaa sinne ylityksessä. Ja siinä on tuossa ihan Ruotsin laivojen reitti menee tuosta, väylä menee tuosta, eli Tukholma, Helsinki, Turku, Maaria, Hamina laivat kulkee tuossa. Siinä aamuyöllä monesti niin sattuu just se Ruotsin laivat, Suomen laivat, tai miten tuollahan sanotaan, että Suomen laivat, niin menemään ohi. Ja niistä saatiin korvaus, se oli muistaakseni, se taisi olla 660 kruunua per ylitys.
siitä piti tehdä erillinen ilmoitus tuolla tietokoneella, eli millä kuormat lähetettiin, niin, tai niitä lähetetty silloin, mutta sieltä kuitenkin oli käytössä se tietokone, mistä nekin lanssit ja eränumerot muut, niin siellä oli sitten semmoinen kuin Transport Sedel, niin se piti se kuljetusseteli tehdä sieltä ja lähettää aina, niin siitä sai sitten korvauksen aina tuosta lauttamatkasta. No siinä on taas muutamia kuormakuvia. Hallstaviikissa olin tuossa purkupaikalla ja joku peruutuslanssin näköinen paikka taattaa tämä olla. Tuommoisia ihan kohtuu hyviä kova-alustaisia teitä oli, että ne oli kaikki murskepintaisia teitä siellä, että ei sillä tarvinnut tuota kyllä missä ralliteillä kulkea. Tämä oli Roslax-Kullaanissa tämä lanssi. Se oli ihan kun eturenkalla veti tuolta pusikoreona ja myöten, niin se juuri kärry sopii tulemaan mutkissa. Nämä tiukkoja mutkia siellä oli, mutta ne oli kuitenkin yllättävän kovaa laitaisia vanhoja tuommoisia. Mitä nuo nyt olisi? Tuo meni niinkin semmoisille talloille tuo tietä. Ei siinä nyt loppuunsa tietenkin hirveästi kulettu, mutta kovia oli ne tiet. Tuolla etelässä oli kolmiokäyttö. Ei se pakko ollut, mutta siitä tuli ihan varmasti sanomista, jos et ollut kolmiota jättänyt. Oli tuota metässä. Täällä pohjoisessa, niin minä olen ehdottanut tuota kolmiohommaa, ettei tarvitsisi aina tuota olla soittelemassa ja kyselemässä, niin vai ei, se kuulostaa jotenkin semmoiselta, että liian työlästä. Vaan työlästä se on, jos siltä joutuu peruuttelemaan. Sen takia meillä on tässä oma ajonporukan kesken, niin on tuota WhatsApp-ryhmä. Mutta lähinnä sen takia, että jos siellä jotenkin muiden yhtiöiden autoja sattuu ajamaan samalla teillä, niin tietäisivät vähän ainakin, että siellä on auton. Ei tarvitse tuota. Ja sitten nuo pitkät puhelimet kuitenkin, niin kuuluu ja ei kuulu. Osalla ei ota vastaan kaukkaan ja sitten osalla ei lähetä kauas. Nuo komradiat, niin sitten myös tuolla ihmeessä, kun tulee joku vastaan. Siinä on semmoista tyypillistä kuusi kuittua. Melko oksasia oli. Pirun sitkeitä ne oksat, niin tahtoi olla melko karvasia nuo rungot. Että se oli melkoisia viuhkoja sivusta kun kahtoi. Niin, tai semmoisia niin kuin karvapalloja, kun kuusi kuitukuormalla pöllytti menemään. Niin oksat vaan lepaattivat ympäri kuormaa. Siinä on siirrytty tuota takaisin Kristiinehammiin vähän tuota pajahommi. Siinä on tuossa oikealla puolella on se minun risukärry. Ihan jokaista työvaihetta ei tullut kuvattua, mutta siinä otin kaksi pankkoa kärrystä pois. Muutin sen neljälle pankolle, sen kärry oli niin työläs lastata ne kuudella pankolla. Niin otin tuota vähemmäksi ja helpompi lastata, niin jatkoon siinä noita pankosiirtorautoja. Niitä piti, muistaakseni, olisiko joku puoli metriä pitänyt jatkaa noita rautoja, niin hitsasin niihin ihan RHS-putkesta sitten jatkot, ja niistähän tuli ihan toimivat vehkeet. Siinä on jo ensimmäiset puut kyyvissä, tuonne Kristiinehamissa on siinä Volvon vieressä kentällä. En muista minne ne valoose, niin taisivat kaas kuukaan mennä nämä tukit. Ja tässä, jotka on kulkenut sitten tuolla Jävelestä, lähdetään Osloon päin. Onko se E14, kun se on se tien numero, niin siinä Sandvikenissähän on tuommoinen sähköjohdin ratapätkä. Sehän on onko se pari kolme kilometriä, mitä se on pitkä tuo. Siinä on Stora Enso ja SSAP Carheadi, niin mitä siinä oli kaikkea, Eoni, Fortumi, Vattenfalli, mitä siinä oli isoja yhtiöitä mukana, niin sähkörekkoille tuommoinen testirata, se oli semmoinen Avestasta semmoinen kuin Ernst Frakt, vai mikä se oli nimeltä, semmoisia vihreitä rekkoja, mitkä ajaa paljon Outokummulle, ja Outokumpu oli kanssa mukana siinä hommassa, niin Outokummulle paljon romua, niin niillä taisi olla semmoinen testirekka, millä ne testasivat, että miten se toimii tuo
sitä pystyy lattaamaan ajassa, eli mikä on niin kuin tänä päivänäkin on kuuma puheen aihe, että miten ne sähkörekat saataisiin niin latautumaan, niin tämä on yksi semmoinen pilottihanke ollut jo 2000, milloin, 2016 on kuvattu, en tiedä milloin tämä on rakennettu. On niitä testattu jo aikaisemminkin näitä. No joo, siinäpä ne nyt oli tähän vauhtiin kuvaosuudet, niin minä palaan tähän loppuun tämä kuormanpurkuvideo Halstaviikistä. Elikkä siinä on semmonen 60 mottia, mikä oli normaali 6-tukkikuorma. Niin. Sitä puran tosiaan sinne junapuskurin varastoon ja niin sitä kaivinkoneella nostelivat sitten. Yleensä viikonloppuna tuli se juna, niin junnan nostelivat kaivinkoneella ja ne lähti sitten Braaviikkiin niin sinne Norrköpingin sahalle. Ja se oli semmonen kuukaudessa ehkä semmonen 5-6 000 mottia ajettiin tukkia tuu junaran varten, että se jos kerran viikossa joskin juna kävi, niin se piti saada se 1500 mottia siihen tukkia siihen puskuriin ja nyt pino näyttää sen verran isolta, että se taisi olla 2 viikon syklillä siinä junan liikkeellä, niin siihen ajettiin 5-6 tuhatta mottia, niin ne veivät sitten 2 satsia sitten kerralla siitä. Tai oli tuplavaunutus siinä. Ne veti melko pitkiä letkoja siinä. Se oli yksityinen junavirma, mikä hoiti sen kuljetuksen nullin. Tässä kuuluu tosiaan kaikkia nitinä ja natina, että se Epsilonin hytti oli. Vaikka se oli visu ja muuta, niin en tiedä mitä se natiisi ja nitiisi kovasti. Tämähän on Iganin sähköohjauksella minivippuilla. Sama nosturi, mikä näin risuhommassakin oli. Näinpä mulla siitä mä ollakaan videota, missä minivippuilla. Ja sehän nosturihan on Epsilon 150. 10.4, kun se on se puomin pituus. Siinä ei oikeastaan mitään muuta haittaa ollut siinä pittuudessa kuin se, että kyytiin kun laittoi, niin koura piti aina nipun päälle laittaa makkaamaan kylelleen. Se ei sopinut nipun ja sermin väliin. Se oli niin pitkä tuo puomi. Alakuuhan siinä meni paljon letkuja tuosta kääntäjältä, kun letkut piti olla tuonne ulkopuolelle ja tää niinku poispäin tuosta tästä kahtoon. Risuhommissa oli, niin ne letkut oli täältä sisäkautta menivät tuohon kääntäjälle. Siinä kun katsotaan tarkasti, niin tuonne kun nippun kun viipi tyhjänä kouraa, niin koura on vähän kierrossa. Mulla oli tässä vielä silloin niin tuo jarru riipuke oli. Riipuken jarru oli vähän liian tiukalla, niin se ei roikkunut ihan vapaasti tuo koura, kun se oli mulla risuajossa oli, tai siinä oli niinku valmiina oli tuo ja jarrun riipuke, niin siitä ei muuten olisi tullut sitä risuajosta mitään. Ne oli silloin aikaisemmin sitä yrittänyt vapaasti roikkuvalla riipukkeella, vai ei se sanoa, että niitä alkoi mennä letkuja niin mahdoton. Risukuorma, kun kouralla paineli, niin se normi riipukkeella, niin kun vähän painot, niin se aina puomin käänsi johonkin suuntaan. Niin oli laittanut sitten jarrullisen riipukkeen siihen, niin se helpottui se risun painelu sitten paljon, kun se ei nitkahtanut se puomin nokka sitten laitojaa vasten. No semmonen, vaan katsotaan mä tämä video tässä pois, niin höpötellään vielä tuonne loppuun sitten. Thank you.
niin, siitä ne puuttuu tai katosi kyytistä. Minä lähdin kuulumaan, joten Hotel California musiikki isolla, niin pitää puhua tähän päälle nyt alkaa, että ne ei YouTubea poista sitten. Poista sitten, niin kävi silloin edellisessä liveessä, kun minä pijin sitä Diesel Smugglerina videoa muutaman kymmenen sekuntia näkyvillä, niin siitähän tuli tarkistuspyyntö ja sehän piti leikata sitten. Siitä minuutin verran YouTube leikkasi pois siitä live-videosta. Ehkä sitä nyt näin päälle puhumalla tämä. Enää ei tälle vuodelle tuu ajovideoita. Oli tarkoitus kuvata vielä torstaina ja perjantaina videoa, mutta se silloin keskiviikkoiltana nosti yli 38 kuumeni. Tässä on ollut nyt toipilana ja nyt on perjantai iltapäivä menossa, niin alkaa olla sen verran tolopillaan jo, että pystyy jotta touhuamaan, niin ajattelin Kokkolle tämmösen pikku pätkän tähän katsottavaksi. Niin. Tämä tulee nyt tämmönen niinku uuden vuoden video tästä. Ja en voi muuta kuin kovasti kiittää videoiden katsojia ja kanavan tilaajia ja kommentoijia. Ja on kyllä ollut mukava ensimmäinen vuosi niin sanotusti tubettajana tässä. Ja tästä on tullut tämmönen mukava harrastus ja tilaajamäärät ja katsomismäärät on kasvanut roimasti, niin tämä antaa kovasti uutta virtaa jatkaa tätä hommaa. Ja tänään olen itse asiassa tilannut uuden kameran. Kameran pitäisi tulla varmaan ensi viikolla, DJI Action Osmo, mikä nelonen kun se on. Pysyin DJI:ssa, en alkanut merkkiä vaihtamaan ihan sen takia, kun entiset on DJI:ta. Ja jos sen saisi sovelluksen kautta pelaamaan, että ne pystyy niin synkronoimaan, toimimaan tuon sovelluksen kautta yhtä aikaa, niin olisi vähän helpompi käsitellä sitten näitä videoita. Niin. Kiitos kuuluu siitä tietenkin katsojille, että pystyy ja mahdollistaa tämä kalustohankinnat ja pystyy jatkamaan tätä kuvaushommaa vähän niin toivottavasti uudella tyylillä. Pitää tuossa ideaa ja pikkuhiljaa, että miten tätä kuvaa ja muuta. Niin ei mitään, 3 000 tilaaja video on siinä kiinnitettynä nyt minun sivun alakkuun. Käykää sinne kommentoimassa mukana, niin olette mukana kanavan huppariarvonnassa ja Motonettiin 100 € lahjakortti. Niin. Yritetään saada ainakin se 3 000 täyteen. Katsotaan sitten seuraava arvonta, että mihin tilaa ja määrää se asettuu, että hypätäänkö 5 000 ja sanotaan niin kummelissa, että panokset kovenee sitten. Ei mitään. Tilatkaa kanava ja katsokaa videoita ja kommentoikaa ja jakakaa näitä videoita. Saapi kanavalle vähän näkyvyyttä. Ei mitään. Minun puolestani kiitos kuluneesta vuodesta ja onnea ja menestystä vuodelle 2024, niin eikö tämä ollut tämä vuosi nyt tässä. Minä kiitän.